Hei katsojat, kattelemme täällä hirveä Sanen kanssa. Sane näkyy siinä. Sinusta Sanen peilikuva. Hirvi. Ja olemme siis Helsingin rautatiellä asemalla. Tai on vähän siellä sivussa. Ja siinä on K-juna pysähtyneenä. Siellä menee vissiin se JR. Ja siellä on hauskaa. Tiedä mikä hän on, Ferenki Paulus. Hän on, en oikeastaan tiedä. Ja siinä on Sane uudestaan. Olemme Helsingin seikkailussa, kävelemme kohti Pasilaa. Täällä me ollaan taas jälleen kerran. Kävellään Böleen. Ihminen tulee. Kävellään tällä jääkilöä Lahti. Tässä oli kiva lintusyöttöalue. Nää pensat kuhisee lintuja. Kato, siinä on lintu. Hyvin lähellä. Joo, karkuukin. Siellä on jotain valkoisia näpliä, näkyy taustalla. Emme tiedä mitä ne ovat. Siellä on vene jäissä. Me menemme lähemmäs jäätä. Ei kyllä kestä. Emme ole taitamattakaan mennä sinne. Olimme aikeissa katsoa. Siinä on pelastushengäs josta älyttömästä syystä. Ja siellä näkyy valkoisia pisteitä. Jälleen kerran. Ja me nähtiin juuri oikea joutsen. No joo. Kuten näette katsojat, siellä on muutama hassu lintu. Siis vaan muutama hassu. Näette siellä on joutseni. Katso, että se oli joutseni.